Moikka ja tervetuloa uuden Karavan koeajojakson pariin. Tänään me koeajetaan Laikan puoli-integroitu Ecovip L3019. Auto on rakennettu Fiat Ducaton alustalle. Siinä on 140 hevosvoimainen moottori ja ZF:n 9-vaihteinen automaattilaatikko. Katsotaan nyt teknisiä tietoja. Keulaltaan tosiaan tutun Fiatin näköinen auto. Sen verran huomioitava ehkä, että puskurit on maalattu korin väriseksi. Laikan tekstilogo maskissa ja tonne ylös kun katsotaan, niin siellä on iso avattava panoraamakattoluukku. Mutta muuten ihan tuttua Fiatia. Laikassa on Michelin Agilis Camping 225/75/16 kumit ja luonnollisesti 16-tuumaiset alumiinivanteet, Fiatin alumiinivanteet. Ohjaamon takana tässä on Dineten avattava ikkuna ja autossa on kaksoispohja, niin tämän luukun takaa pääsee sitten tänne kaksoispohjaan, missä on lisää tavaratilaa. Leveä sisäänkäynti, jossa on ikkuna ja yläpuolella LED-valastus sisäänkäyntiä varten ja sitten oven alapuolella sisäänkäyntiä helpottamaan niin sähköinen rappune. Oven takapuolella tässä niin on sitten vessan ja kylppärin ikkuna ja siinä alapuolella sitten Kempsan tyhjennysluukku. Auton sähkön sisäänotto ja tässä takarenkaan takapuolella pohjassa on auton 100-litrasen lämmitetyn ja eristetyn harmaavesisäiliön tyhjennysputki. Ja sitten täällä takana vielä ylhäällä makuuhuoneen avattava ikkuna ja todella iso takatallin ovi. Katsotaan talli seuraavaksi. Takatalli on tosi iso. Täällä on kantavuutta 250 kiloa. Tää on valaistu, eristetty luonnollisesti sekä lämmitetty. Ja puhuttiin tuosta harmaavesisäiliöstä, niin tässä on harmaavesisäiliön sähköisen tyhjennysventtiilin katkaisin sekä 230 pistorasia. Pohjassa täällä on sitten kiinnityskiskoja ja kiinnityslenkkejä. Ja täällä luukkujen takana niin on helppo huoltoyhteys sitten auton vesipumppuun sekä lisää tavaratilaa. Tällainen takatalli ja seuraavaksi katsotaan minkälainen Laika on tuolta takaaltapäin. No Laikan takaosan ehkä silmiinpistävin asia on tämä iso Laikan logo, Laikakoiran logo tuossa keskellä takaosaa, mutta muuten niin täällä alhaalla on LED-takavalot ja sitten koko takaosaa kehystää tällainen koristepaneeli. Mun mielestä on oikeinkin tyylikäs tää takaosa kokonaisuus. Ylhäällä luonnollisesti on sitten vielä lisäjarruvalo. Kuljettajan puolella takatallin ovi on kans melkoisen suuri, ei ihan yhtä leveä kuin toi apukuskin puolen takatallin ovi, mutta korkeutta riittää mukavasti. Tuossa yläpuolella sitten makuuhuoneen avattava ikkuna ja tässä 100 litraa vetävän raikasvesisäiliön täyttöpiste. No, jääkaapin ritilät siinä ja tuolla ylhäällä keittiön liesituulettimen ulkoventtiili ja tässä sitten keittiön avattava ikkuna. Ja tämän luukun alta paljastuu paikat 2 11 kilon kaasupullolle. Ne on siellä
vierekkäin nuo paikat, mutta tämä ovi on sen verran kapea, että todennäköisesti tuosta joutuu ton toisen pullon ottaa pois, että saa sitten ton tässä toisen pullon sitten vaihdettua. Joo. Sitten autossa on Alden nestekiertoinen lämmitys, asunto-osan lämmitys, niin sen Alden pakoputki tässä. Yläpuolella Dineten iso avattava ikkuna. Ja tässä alhaalla sitten luukun alla täältä päästään käsiksi tänne kaksoispohjan tavaratilaan. Sen lisäksi täällä on sitten huoltopaikka. Täällä on vahdin paikka tai pakkasvahti siinä sekä sulakkeille on sitten helppo pääsy tästä. Ja perinteisessä paikassa Fiatilla ja lähestulkoon kaikilla pakettiautoilla niin tämä polttoainetankin täyttöpiste on tässä kuljettajan oven takana. Siinä on dieselille sekä AdBluelle omat paikkansa. L3019 ohjaamohan on käytännössä siis Fiat Ducaton ohjaamo ja tuttu Fiatin kojetaulu täällä, mutta käydään tää läpi täältä. Ikkunoissa on niin edessä kuin sivuikkunoissakin sitten pimennysverhot, kasettiverhot täällä. Ja tässä tuulilasin yläpuolella luonnollisesti lukuvalot täällä, mutta täällä on sitten asunto-osan sisäänkäynnin sähköisen rappusen sisäänvedin. Eli jos se jää ulos, niin sen saa tuosta painettua sisään. Koetaulus itsessään tässä ylhäällä on tämmönen kätevä puhelin kautta tablettiteline ja sehän menee sitten näppärästi tuohon koetaulun päälle, taittuu siihen. No koetaulussa sitten niin tässä on paikka stereoille, multimediasoittimelle, ilmastointi, 9-vaihteisen automaatin vaihdekeppi ja täällä on sitten traction control ja alamäkiavustinta ja turvatyynyä saa sitten pois tai päälle apukuskin kohdalla ja hätävilkkua muun muassa. Ja keskikonsolissa täällä sitten vielä mukitelinettä ja on USB-C, USB-A pistorasiat ja 12 voltin pistorasia siinä. Ratti on monitoimiratti. Täällä on valmius sitten handsfreelle ja myöskin vakionopeuden säätimet ja stereoiden säädin valmius täällä. Ratissa on syvyyssuunnastiltti, mutta valitettavasti sitä kallistuskulman säätöä ei ole. Ja tänne ovelle kun mennään vielä, niin täällä on sitten sähkötoimisten peilien säätönuppi, niin ikään sähkötoimisten ikkunoiden katkaisijat ja sitten vielä ton asunto-osan oven lukitsin katkaisija täällä, että sen saa täältä lukittua tai avattua. Ohjaamon yläpuolella sitten, niin tähän on pieni tavarahylly ja sitten tuolla se, niin kuin aikaisemmin mainittukin, iso avattava kattoluukku. Mutta ei mitään. Lähdetäänpä tässä sitten kokeilemaan, miten Fiat ja Laika kulkee. Aloitetaan tämä koeajo nyt vähän poikkeuksellisesti tähän moottoritieosuudelta ja nyt tässä rampilta lähdetään 40 kilometriä tunnissa ja laitetaan poljinta vähän syvemmälle ja katsotaan miten tämä 140 hevosvoimainen moottori yhdistettynä 9-vaihteisella ZF:llä kiihtyy. Ja nyt meillä on 100 kilometriä tunnissa ja aika näppärästi päästiin. Mä oon silloin aikanaan 140 heppaset moottorit kun tulin, mä olin vähän skeptinen näiden suhteen, mutta tällä lailla yhdistettynä tähän 9-vaihteiseen automaattilaatikkoon ja puhutaan 3,5 tonnin maksimipainoisesta autosta, niin kyllä tämä ihan riittävä on rauhalliseen ajoon. Ja sitten tietenkin jos haluaa tehokkaampaa konetta, niin sitten ei muuta kuin
pikkasen kukkaronnyöriä vähän auki enemmän ja hankkii sitten isommalla moottorilla olevan vastaavan vehkeen, mutta perusajoon niin tää 140 hevosvoimainen moottori tuntuisi olevan ihan, sanotaanko, riittävä. No nyt ajetaan tästä kuorma-auton perässä 85 ja laitetaan vilkkua päälle ja noin moottori vaihto 5 ja nyt se vaihto 6. 110 vauhtia. Meillä on pieni sivutuuli tässä. 120 meillä on vauhtia. Tämmöisessä 120 nopeudessa meillä on tämmönen 2300. Nyt se pudotti 9 vaihteen päälle, niin 2000 on noi kierrokset, kun meillä on tämmönen 220 vauhtia. Ja äänimaailmasta 120 nopeudessa, niin tosiaan pientä tuulen suhinaa lukuun ottamatta, niin moottori ja rengasmelu on ihan asiallista ja että tää menee kyllä hyvinkin tämän koko luokan autoon, missä on ilmavastusta tämän verran ja niin täysin tämmöisen matkailuauton standardeihin hyvinkin tää äänimaailma tässä. No pudotetaan nopeus tänne 100 sitten ja tällä 9 vaihteella niin meillä on tuossa 1600 kierrokset, kun mennään 100 mittarin mukaan. Eli kulutuskin on varmasti hyvin maltillista sitten, jos maantiellä ajelee tämmöistä tasasta 100. No ajoasennoista sen verran, että penkissä on reisituen kallistus ja sekä sitten takaosan kallistus, eli penkkiä saa nostettua ja laskettua. Ja itse istuun osa on itse asiassa aika tämmönen kuppimainen, että tässä on niinku tukevan asennon. Toki sit selkänoja ei mun kokoisella kaverilla ihan anna yhtä hyvää sivuttaistukea kuin tää varsinainen istuinosa. Muuten, niin jos tähän haluaa hakea vähän tämmöistä henkilöautomaista ajoasentoa, niin sitten tää ratti jää pikkasen mulle niinku liian vaaka-asento, että se kallistuksen säätö niin tois rattia pikkasen miellyttävämpää asentoa itselle. Toinen vaihtoehto on sitten säätää penkki sellaiseksi hieman ryhdikkäämmäksi ja lähemmäksi, niin pystyy asentoon sitten. Joo, että se semmonen ajoasento. Muutenhan tässä niin kuin pitkää matkaa ajellessa, jos tämmöisessä asennossa ajelee, niin ei tässä mitään hätää ole, mutta se ratin säätö olisi kiva. Lähdetään seuraavaksi ajelemaan tonne kohti vähän heikompaa maantietä, tuommoista pienempää maantietä, missä sitten on vähän mutkaa ja muuta, niin katsotaan miten tää alusta siellä toimii ja minkälainen äänimaailma autossa siellä on. Nyt aletaan tulemaan tämmöiselle mutkaiselle osuudelle. Katsotaan vähän miten auto käyttäytyy. Tämmöisellä normaalin nopeudella ja pikkasen reippaammin, jos tulee tähän mutkaan, niin ihan loogisesti toimii alusta. Ei mitään ylimääräisiä heijauksia mihinkään suuntaan ja palautuu ihan nätisti heti ton kaarteen kallistuksen jälkeen, niin ihan mukavasti menee nämä mutkat. Kyllä ihan mukavat kaareenajo-ominaisuudet autossa on, että näillä pärjäilee kyllä ihan hyvin.
Joo, Fiat on rakentanut alustan ihan jämäkäksi tämmöisellä kohtuullisen heikossa kunnossa olevalla maalaismaantiellä, mitä meillä tää testipätkä aina on, niin tää tie mutkittelee ja sitten vielä vähän vääntelee suuntaan ja toiseen ja on kelirikkoa, niin tässä tää menee kyllä melko jämäkästi tää auto, että ei sen suhteen ole mitään kummallisempaa. Tuosta tulee pieni reikä. Meni aika yllättävänkin pehmeästi sen läpi. Ei iskenyt pahasti näpeille niin sanotusti. Mutta mennään seuraavaksi kokeilemaan tuota hiekkatietä ja saadaan sieltä vähän tuntumaan, minkälainen auto tää on hiekkatiellä ajaa. No nyt tätä hiekkatietä päästiin ajamaan ja tässä tuli todella kovia teräviä iskuja renkaille, mutta alusta otti ne yllättävänkin hyvin. Rehellisesti sanottuna niin on positiivisesti yllättynyt noista iskuista, että kuin hyviä toi peräkään ei lähtenyt pahasti pompottaa, mutta tässä saadaan vähän lisää. Koko matka tässä tullaan kaarteessakin, niin vaikka kaarteessa oli nimismiehen kiharaa, niin auto pysyi siinä linjallaan kuitenkin. Meteli on kova, mutta rattiin noi iskut ei tuu, mikä on erittäin hyvä asia. Joo. Kyllä Fiat on vuosien varrella parantanut huomattavasti varsinkin etupään jousitus, iskuvaimennus, kaikki mitä siellä tukivarret onkaan, niin siellä on kyllä selkeästi tullut edistymistä parempaan suuntaan. Nyt on sitten ajettu moottoritiellä ja täällä tämmöisellä mutkikkaalla kelirikkosella maantiellä ja hiekkatielläkin käytiin testaamassa autoja. Kyllä tästä 40 hevosvoimainen ja 9-vaihteinen vaihdelaatikko, niin niiden yhteistyö niin kuljettaa tätä autoa näillä kaikilla nopeusalueilla ja alustoilla ihan riittävästi. Alusta toimii ihan mallikkaasti voidaan sanoa, ja että kyllä tässä ihan hyvin saa rahalle vastinetta niin sanotusti. Ja ei muuta kuin lähdetään seuraavaksi katsoa, minkälainen on tää Ecovip L3019 niin sisätiloiltaan ja tuolta asuntopuolen minkälainen pohjaratkaisu siellä on meille tarjolla. L3019 Dineten
molemmin puolin on avattavat ikkunat ja muutenkin tämä dinette muodostuu näistä ohjaamon kääntyvistä penkeistä sekä täällä apukuskin puolella olevasta lisäjakkarasta ja sitten kulmasohvasta sekä tästä joka suuntaan liikkuvasta isosta pöydästä. Tästä pöydästä ja sohvasta saadaan rakennettua sitten vielä yksi lisävuode ja se me voitaisiin katsoa nyt seuraavaksi, miten se rakentuu. Otetaan tyynyä vähän pois tuolta ja sitten avataan täältä pöydän alta lukitus. Painetaan pöytä alas ja kiristetään se tänne. Käännetään tyyny paikalleen ja täältä lisäpatja väliin ja siinä meillä on sitten lisävuode tämmöiseen tilapäiseen majoittumiseen varmaan ihan passeli. Joo, ja nostetaan se takaisin sitten normaali asentoon. Ja lisäpatja sitten vaikka takatalliin varastoon, mutta helppo se on kyllä kasata ja laittaa, mutta ehkä justiin tämmöiseen lasten tilapäiseen nukkumiseen soveltuva lisäsänky. No tää dineten yläpuolella, niin täällä on sitten vielä molemmin puolin valot sekä tässä ohjaamon yläpuolella nämä tämmöisellä jännillä kippiovilla toimivat kulmakaapit. Tosiaan tämä kippiovi, kun saranoituu tässä puolesvälissä kaappia, niin sitten ei ihan täyteen asti pysty tuota kaappia täyttämään, jotta ovi toimii. Mutta muuten ne on ihan hauskat. Ja monta kertaa mainittu avattava kattoluukku tässä, missä on pimennys- ja hyönteisverhot siinä. Ja täällä ylhäällä sitten dinetin yläpuolella vielä iso panorama kattoluukku ja valastusta. Molemmin puolin on sitten isot kaapit, yläkaapit ja kaappien alapuolella sitten kosketustoiminnolla toimivat spottivalot sekä täällä sitten vielä valokatkaisijoita näille eri tunnelmavaloille. Mennään katsomaan sisäänkäyntiä seuraavaksi. Asunto-osan hallintapaneelit on täällä sisäänkäynnin yläpuolella ja niin kuin aikaisemmin mainitsin, niin autossa on tosiaan Alden nestekiertoinen keskuslämmitys ja sen ohjainpaneeli on tässä. Sen lisäksi siellä on sitten lämmönvaihdin. Varsinainen 12 voltin ohjainpaneeli on tässä. Täällä on 12 voltin päävirtakatkaisija. Sitten on sekä asunto-osan että starttimoottorin akkujen varauksen näyttö. Täältä saadaan sitten raikkaan veden ja harmaavesisäiliöiden tasomittarit näkymään. Valojen pääkatkaisija, vesipumpun katkaisija, sisäänkäynnin ulkovalokatkaisija ja sen lisäksi tässä on sitten lisävarusteena laitettu tänne tosta noin, niin on sekä USB-A että C latauspistokkeet siellä ja tässä on telkkarivalmius ja 12 voltin pistorasia siinä. Ovessa oli tosiaan ikkuna ja siinä on pimennysverho ja tämän oven karmista tulee sitten hyönteisverho. Ovessa on vielä integroitu roskakori ja täällä sitten laidassa niin peiliä, vaatekoukkua, valastuksen katkaisijat sekä sähkörappusen katkaisija tossa ja sitten tämän penkin alla vielä täällä niin on laatikko vaikka kenkiä varten. Keittiössä niin täällä ylhäällä on todella iso yläkaappi ja tässä on nyt hyvä, kun tämä on jaettu 3 osaan ja niin tänne mahtuu sitten todella korkeata tavaraa ja täällä sitten mahtuu vähän matalampaa. Toki tässä sitten tämä liesituulettimen ulosvienti pikkasen syö kaappitilaa, mutta se on nyt luonnollista, että jonnekinhan ne kärryt on mentävä.
Ja siitähän me päästäänkin hyvin tänne alapuolelle, niin täällä tosiaan on toimiva liesituuletin. Ja täällä on sitten valokatkaisija ja 230 pistonrasia. Avattava ikkuna, missä on sitten hyönteisverhoa ja pimennysverhoa. Pulmamallin liesi, jossa on 3 kaasupoltinta. Ja sitten 2 kappaletta melkoisen syviä lavuaareja. Rosterilavuaarit täällä ja hyvän kokoinen hana. Tää on tosi hyvä, tää kääntyy ja tää tulee tosi hyvin tänne keskelle. Niin esimerkiksi astioita tiskatessa, jos näin haluaa autossa tiskata, niin onnistuu helposti. Ja tässähän oli sitten molemmissa kansissa vielä leikkuulauta mahdollisuus. Nämä on kyllä hyvät, täytyy sanoa. Sitten täällä on 2 kappaletta vetolaatikoita. Ensimmäisessä on aterilokerikko, toinen ihan peruslaatikko. Soft close menetelmällä toimii. Ja täällä alhaalla onkin sitten niin pieni kaappi. Se ei tosiaan ole vetolaatikko, vaan pieni kaappi. Ja tässä lavuaarien alapuolella on sitten 2 hyllyllä varustettu vetolaatikko. Jääkaapin yläpuolella täällä kans iso yläkaappi. Sinne voi vaikka mikroaaltouunin piilottaa, jos haluaa. Ja sitten Tedfordin korkea jääkaappi, missä on integroitu pakastin. Välissä pieni vihanneshylly ja täällä alhaalla tää juomakori, ulos vedettävä juomakori. Keittiön yläpuolella on vielä sitten avattava kattoluukku. Ja täällä ihan alhaalla on pieni luukku, mistä pääsee sitten tekniikkaan käsiksi. Huoltoluukku. Tästä vessasuihkuyhdistelmän ovestahan saadaan sitten vielä tähän makuuhuoneeseen vielä ovi, että saadaan sitten erotettua makuuhuone omaksi tilakseen. Mutta mennäänpäs nyt tonne veskiin. Vessassa täällä on oikeastaan ihan reilut tilat jaloille ja harteillekin on hyvät tilat. Että tässä on itse asiassa ihan hyvä istuskella ja täällä on Alden patteri, niin lämminkin varmasti on. Ja sitten tästä lavuaarin alapuolelta niin ovi kääntyy ja täällä oven sisäpuolella onkin vessapaperiteline, että tossahan se on näppärästi sitten käytettävissä ja siellä lavuaarin alla on sitten muutenkin aika mukavasti sitten tilaa saniteettitarvikkeelle. Lavuaari tulee mukavasti tähän vähän ulos, niin sitten siihen mahtuukin ihan. Ja tässä on sitten kääntyvä hana ja peili on siinä ja täällä yläpuolella sitten vielä peilikaappi ja parikin kappaletta. Kyllä. Ja tosta sitten rakentuu seuraavaksi suihku. Katsotaanpa se sitten seuraavaksi. Suihku me saadaan näppärästi täältä. Käännetään tää seinä tähän sivuun ja tänne meille tulee suihkutila. Täällä on ihan hyvä tila. Tästä tulee tietenkin tää suihkuverho sitten vielä tänne eteen, että ei sitten toi ovi kastu. Ja tässä on sitten suihkuhana, kahva täällä ylhäällä ja hyvä, että on sitten myös kattoluukku, niin saadaan sitten höyryt tuuletettua pois, kosteus pois. Ja täällä on sitten vielä taittuva pyyhkeille kuivausteline tai sitten tommonen henkariteline, missä voi sitten vaatteita kuivata vaikka. Joo, tämmönen ihan kätevä suihku. Ecovip L3019 on erillisvuoden malli ja sängyt on täällä erillisvuoteille tyypillisesti kohtuullisen korkealla.
jotta saadaan mahdollisimman iso takatalli ja tänne sänkyjen alle sitten tavaratilaa. Mutta tässä on hyvät rappuset, mitä pitkin tänne ylös pääsee hyvin. Ja rappusissa itsessään on sitten molemmissa lokerot tavaroille. Kuskin puolen sängyn alla niin saadaan vedettyä ulos iso 2 hyllyllä varustettu kaappi sekä vielä tässä pienempi 2 hyllyllä varustettu vetokaappi. Ja täällä apukuskin puolella sitten on todella iso vaatekaappi, missä on sitten ulos vedettävä henkaritanko vielä. No täällä ylhäällä sitten molemmilla puolilla on yläkaapit, isot yläkaapit ja sitten tämmöistä avonaista hyllytilaa, missä molemmin puolin on sekä USB-A että USB-C pistorasiat. Sitten on nurkissa vielä molemmilla puolilla on valokatkaisijat, josta saa säädettyä näitä tunnelmavaloja päälle ja pois sekä lukuvalot. Ja takana tietenkin vielä 2 pitkää yläkaappia. Ja tässä yläpuolella vielä avattava kattoluukku, luonnollisesti sitten pimennys- ja hyönteisverhoin varustettuna. Mutta tällainen oli Leica L3019 EcoVip. Kiva kun katsoit tämän videon ja ei muuta kuin tervetuloa uuden Karavan koeajojakson pariin. Moikka!